Tämä on suomenkielinen ohje, miten lahjoitat rahaa KI Beyoncén projektiin. Menen nettisivuille Vår Kunst, joka on hollanninkielinen yhteisrahoitussivu. Tässä näkyy projektin nimi The Castle, KI Beyoncé projektin luoja. Tässä on kuvaus projektista englanniksi. Scrollaa alas ja täällä näkyy mihin projekti tulee esille. Siellä on nettisivu sinne. KI Beyoncén omat nettisivut ja yhteystiedot. Ja vastikkeet, eli lahjoitusta vastaan saa vastikkeen 10 € KI Beyoncén tekemää yrttiteetä, 25 € kuppiteetä ja signeerattu postikotti, 50 € sinut lyödään ritariksi, 100 € saat musiikkikappaleen MT3 muodossa, 250 € renesanssi-illallinen linnassa, 500 € illallinen ja itse tehty kerääminen lautanen, 1000 € illallinen ja itse tehty lippu ja 5000 € yksityinen ilta The Castle-linnassa. Ja miten maksetaan? Eli painat tästä vihreästä napista, josta päästään tähän kohtaan. Tähän voit kirjoittaa lahjoituksen summan, jonka kautta sitten näkyy, mikä lahjoituksen vastike on. Tässä vastikkeen kuvaus hollanniksi. Lahjoituksen voi tehdä kirjautumalla tähän tai tähän. Tai sit voi maksaa ilman kirjautumista lisäämällä sähköpostiosoitteen tähän kohtaan, jonka kautta saat myös varmistuksen maksusta. Tässä on ruutu, johon voit kirjoittaa mitä tahansa, mikä tulee näkyväksi sitten lahjoittajien listalla. Ruksataan tästä, hyväksyn toimitusehdot. Paina Donate-nappia, lahjoita. Tässä näkyy eri maksukortit, minkä kautta voit maksaa lahjoituksen. Myös PayPalia voi käyttää. Mä valitsen tästä nyt Visan. Tässä näkyy maksutoimitus, summa, Visa, minkä tuosta valitsin juuri äsken. Tähän lisätään kortinhaltijan nimi, tähän kortin numero, tähän kortin eräpäivä ja CVV-numero. Ja kun olet valmis, painat Verder-nappia. Kiitos.